Tälle päivälle oli ukkosta luvattu. Käy vaan aina kohta laittamassa kanallaan sinne illasruuat. Kohta käy vaan. Mikä on katsomassa, mitä se artsi puuhaa, kun minun auton kimpussa. Vaihtaakohan se nyt niitä iskareita? Jottahan täällä tehdään meikäläisen autolla toiselle keltaiselle. Se vei susi autolle. Jotta se vei susi autolle, pistin iskun vaamentajan. Sitä mieltä, rupesitko sen itse laittamaan? Pitäisihän ne jossain vaan se tehdä. Joo. Mitenkäs se on vähän seuraavan kuun puolella, niin taittaa olla leima. Niin heinäkuussa se joskus oli. Aika joo. Alkupuolella. Alkupuolella kun se oli? Niin. Joo. Sitten vielä jotenkin tän seisomaan varmaan vähän aikaa. Ei näkynyt orpoa metässä. Pii oli kaverina kyllä siellä. Ja Mourus sekin. No, se tulee jos tulee. Niin. Kannattaa sinunkin pistää pieni rukouspyyntö yläkertaa siitä, niin jospa se sitten tulisi. Kuulitko? Taisihan tuon nyt tulla tuota. Mm. Jaha, kuka tänne nyt tulla? Aha, Vesa tulloo. Aha. Joo. Koska se on paikalla uusi, joo. On se mänössä sinne. Vähän käypänen tuo. Tuo sovite tuonne, mutta ei käydä siihen istua. Moi! Kiitos, pääsen nyt on Kallella. Se on Kallella jonnekin. Käyn kahtomassa, näkyykö niitä. Jaahan nyt tuollahan on. Siellähän se on. Siellä se on autojen takana. Hyvä orpo, kun tulit. Niin, hyvä. Siellä on kanojen kanssa. En häirihe nyt, ettei vaan pelästy. Joo, luojalle kiitos. Löytyi se sieltä. Ja minä aika pitkän metsäkiekan tuolla tein aamupäivällä, kun kiertelin tuota mehtä. Tää aamulla. Joo. Mutta orpo löytyy. Onneksi. Nyt saavat illalla mennä ihan itse sinne omaan paikkansa sitten, kun halluvat. Niin katsotaan, jos ne nyt oppisivat. Jospa se oli orpolle oppitunti. Orpo oppitunnit. Mitteikö se? Tää orpo oppitunnit. Oppitunti orpo. Siihen. Orpo selvisi tuota reissustansa. Niin. Siihen oot näköjään rähjävaatteessa tällä. Ei, kai sitä nyt paljon riehunut jo. Kuka se on repinyt paajan päältä? En ainakaan minä. Sitähän en sano, kuka sen on repinyt, vaan onko se reppiytynyt tuolla pyykin aikana. Pyykin aikanako? Niin, vai missäkin? Eikä sen pyykissä tuolle on revennyt. Kyllä se on kuule joku sen repinyt. Joo, vanit perhänä on ollut sitten. Vanit on jo repinyt paijan siinä päältä. Siinä tappauksessa. Ai, että sen, että. Joo. Tuo, en kyllä tiedä hirvitä kakka. Siinä se nähdään rukkouksen voima. Hyvä, että kerkis kunnolla rukkoilla, niin orpo on jo kotona. Niinhän tuo oli kanavaamassa, niin kuin mitä ei tapahtunut, kun minä tulin tuossa. Ai että, miten hyvää. Nyt on piikin tyytyväinen, on, kun orpo on kotona. Käytiin metässä piin kanssa pitkällä tuolla. Pii oli mukaan Mourus siellä. No se omalla tavallaan kuhtu. Niin. Kyllä se ties, mistä on kyse. No niin. Niinhän se eilen jää kaatumaan haikeasti orpun perra. Niin. Tuli niin huvittava näkyy, kun se kaatoi, että sinne se meni.
Orpo lenti niin pitkän lennon, että en ole ennen kukaan nähnyt lentävä. Mikä tässä on? Täällä on joku kone sulle. Tässä on vittu menemään tuolta pistä, mutta luisemaan. Joo. Tuo vaakirja on herkkä. Ruppeko kohta sataama? Tässä on vähän tuin pelännä. Kylmäksi muuttu ilma. Tässä voi käydä niin. Miten sinne on vinno meni tuota allata? Ai kun se ei vielä ollutkaan, niin vielä sinne tiukalla. Laskettuna vappaan. Niin, nuo tommoset työkalut. Niin. Kätevät. Kätevät. Semmoosethan ne on. Kätevät jutut. Nyt pistän nää mehut pihalle. Ai jaa, missä se on? Siinä. Joo. Onhan tuo ollut aika vaihtaa. Toisessa on vielä mehut sisällä, että se nyt vielä tuntuu toimiva. Joo. Jollain lailla. No hyvä. Mutta nythän sinne tulee uudet. No nythän ne kyllä pellyy. Aiku kutittaa, kun itikat söi sisälläkin pään, kun video tuolla tein. Joko se ripsi? Ei hitsi. Nuo matot tuossa pitäis, no nohan kyllä pessuun menneet, että se haittaisi kastu. Tämähän se jäi kesken tämä homma. Tämä homma se saattoi jäädä kesken. No mutta pase hefti, niin lähettää sisälle vähäksi aikaa, kun menee ilma ohi. Ilma ja hilima. Parempi panna... Ilma ja pieni. Pistä vaan konepelti kiinni. Eihän tuo nyt hirveästi tunnu murmattavan tällä hetkellä, mutta... Ka niin. Mitenkä lie? Eikö kylmä jo sortissa? Ei mulla kylmä. Onko poika saanut ruokaa? Mau! Sain se aamulla. Ai aamulla? Pitää antaa lähtiessä sille missä. Onhan sillä kuivia aina, mutta niin pitäähän se saa niitä muitakin. Ja päivän herkut pitää saa. Kyllä se rupeaa sataamaan. Tällä taittaa kastumaan ruveta kohta. Mie lähden antamaan tuolle kissalle vähän ruokaa. Niin. Poika syömään. Että syömään. Mau. Mau. Satamaan ruppee. Tulehan. Tuosta. No nyt yhdellä käällä pitää. Mihinkä se meni se kissa? No siinä on sit herkut sun muut. Tule kissakaan. Tule syömään. Jaa, se ei viitti nyt kulkea tuosta reiästä. Oi voi sen kanssa. No syö vaan siitä nyt. Syö vaan. No niin. Kastuuhan se ulkona, pieni kissa kastuu ulkona. Mau, niin. Äitin kaveri, kun se etti kukkoa. No niin, kyllä se näyttää aika harmalta. Aika harmalta näyttää. Harmaa keli. No, laittaa sitten. Otan nyt kalut kastumasta pois. Moottori sitä saa ikään just sinne vähän. No entäs jos saattaa ihan hulluna? Joo, ihan mit. Entäs jos tulee semmonen tuuli, että konepelin viepi? No voihan se tuu huulla niin kovasti. Mennään minun autosta konepeliin.
Se kun malat uuva. Hehe. No, turilla. Ne laivattisseilla. Voi tulla kovaakin tuuli. Se voi tulla vaikka trombi. Silloin lähtee nimittäin. No, pistetään jos kerran se helpottaa. No totta kai se helpottaa. Ja pistän tuon tuohon noin vaan. Niin tuohon. Noin vaan. Noin vaan alle. Joo. Lähet sen sisälle vähän aikaa vai? Niin varmaan. Mie lähden mielelle ainakin itse sisälle, koska minun video on menossa sisään ja se ei lattaa voi, jos emme on vlanissa. Ei tämä puhelimen netti, vaikka olisi miten hyvä, niin se ei kyllä lataa. Se lattaa päiväkausia. Eihän sinun tarvitse välttämättä se tarvitse. Hei, mitäs muuten meillä täällä päällä? Isot koneet. Pitää ottaa pois. Kyllä nyt on murmatelle, mutta kun tulin tuossa, niin silloin niin, vähän... Niin, en niitä nyt tarvi, he. Niin parempi ottaa ne pois. Mie kyllä on tarkoitus tulla tänne muuta tekemään, mutta ei mitään ompeluhommia. Ai niin sekin vielä. Sammutapa se, niin mie otan sitten tuon. Se on mulla kasilla. Onko se nyt silleen, jos se on kasilla, niin se viilentääkin samalla? Ei kasilla. En minä tiedä, jos se ei ole kuulasennossa, niin ei se. No ei se on. Eikä ole automaatissa. No ihan sama, pistä kiinni vaan, niin minä pistän tältä sitten. Heti tulee hiki, kun vähän liikkuu. Ensin on kylmä ja sitten on kuuma. Ei näy tyttöä missä. Sisälle se on mennyt. Minä sanoinkin sille, että mene sisälle. Meillä vähän nyt nämä hommat sille laahaa. Hommat laahaa kummasti. Tule vaan lähettää sisälle. Aina lähettää. Mennään vaan sisälle. Mene vaan. Tulet sinne. Tule. Sinnehän se menee. Sinnehän se menee. Yritetään taas sisään kuvata. Ei tainnut kuitenkaan vesi saa sitten tulla isompi. Ei se ripottelu vaan vähän tuli. Joo, se sai jo laitettua. Hui minua kylmä. Joo. No, se on sitten siellä. Se on toinenkin valaamis. Se on Katohan öljyt samalla kuin... Pirtsakampi, kun on Joo. Vähän, ei oo semmonen rutkula. Ei oo rutkula aija. Täytyy katsoa, onko takana ihan ok. Sinne on kyllä yhdet purkuiskarit, jos näyttää sinne. Aha, hyvä, ei tarvi ostaa. Tuohan näkyy olevan merkissä. Joo. Ei tämä kyllä tajua vesiäkkö, eikä muitakaan hävitte. Ei, hyvä autohan tää. Tää on just sopiva meikäläiselle, tämä auto. Justiinsa sopii. Mä tykkään tämmöisillä ajia. Eikun vaan paljon kilometriä lisää. Kovaa ajoa. Tietysti mä tykkäisin myös siitä, että mulla olisi avolavaa ja tykkään mä siitä, että mulla on tuo. Joo. Lähän ryppään liikaa. Humalut vielä. Homman kunniaksi. Pieni hörppy. Minkälainen artsi olisi kännissä? Sitäpä ei tiedä kukka. Niin. Kun ei ole ollut kännissä. En tiedä minä itse. Joo. Sitä ei kuule tiedä. Joku saattaa olla mukava kännissä ja toinen rupeaa riehumaan.
Jos siellä ruppaisitkin riehumaan. Niin ei tiedä mitä tapahtuu. Ei, no en kyllä mieti, että minun kanssa ei kyllä riehuttaisi. Se on ihan varma juttu se. Minä olen niin äkkipikainen luonne, että kuule, siinä ei passaa riehumaan ruveta. Joo, ei meitä kiinnosta nuo juomahommat ollenkaan. Ei joku semmos. Juokkat muut. Onko tuolla heitolla, onko tuo vaan tuota, joku niinku, mikä katon tuota tuolta, että onko se vaan joku oksajuttu, vai miten se on tommonen niinku joku olisi tuolla oksalla tuolla? Kato, onko se joku lintu? On se lintu, kun se liikkuu. Liikkuuko se? Vai eikö liikkunut? Onko se vaan naava? Se on naava. Ei, kyllä se on vaan naava. Ihan niinku siinä liikkuisi joku. Eikö se tuuli heiluttaa näitä kuivia? Näytti ihan kuin se joku pöllö tai semmonen on. Pöllö. Se on muuten tosi, että suomalaisille ei monille se viina sovi. Niin. Tulee räyhä viinaa. Mitä lie? Mau sanoo kissakin. Mau. Räyhämä ruppevat räyhähenget. Eihän tämä mikään pehme. Etuune oli kyllä toinen. Etuune oli huono. Surkeen huono. Niin oli. Takaiskarit on kyllä naurettava helpot vaihteet, jos niitä tarvitsee. Mihin se tota ratakiskoa tarvitsi? Sitä arvelin, että voisi vähän alasin mennä käyttöön. Joo. Tämä on vähän pieniä. Sulle oli lähetetty tämä. Niin. Kotiin lähetetään sulle näitä juttuja. Joo, niin se aina tuu palvelu pellaa kyllä oikein hienosti. Niin. Kiitokset vaan lähettäjälle, tässä se nyt on. Niin, siinä se nyt on. Se on aika painava. Se kyllähän on. Tuommoisen päällä takko. Niin, kyllä. Hyvin niin. Täytellisesti. Joo, nyt se autokin on täytellinen. Pitää vielä ottaa pieniä huolta ja siihen kahtoon tuossa. Niin, että kun katastus tullut, niin totta kai. Tällä puolella se jarruvalo polti muuten palannut. Jaa, mikäs siinä? Siinä on vähän kamaa sisällä. No niinhän tota vähän niinku, vähän niinku. Vähän niinku vähän. Joskus sinne tieltä kautta, vaan pitikö se tottua? Periaatteessa varmaan pääsis, mutta teillä on näitä. Siellä on kuule romua. Romua on minun autossa. Mulla ei ole ikinä auto sille, että se olisi tyhjä ja siisti. Ei, se on aina varusteltu. Ei se ukkonenkaan ottanut jyristä. Ei tuosta on nyt kuulunut mitään. Vähän on semmoinen painostava ilma, mutta... Varmaan tämä ylänurkassa se, mistä oli se jarruvalo. Tämä. Ja nyt sovittu kääntymään tuon hyvään asentoon. Mitenkäs sulta on tuo tuolla lailla luiskahtana tuo? Mikä? Kannasta. Jaa, se on huono tekijä ollut. Vähän tuolla lanka on tallessa, mutta... Huono tekijä ollut sillä lampulla. Onko pii hyvä, kun kukko tuli takaisin? Onko? Onko hyvä juttu? On se hyvä. Piin kanssa käytiin kaatumassa. Pii on kuin vihainen pölly, kun se kaatuu.
Sillä on kyllä omat ilmeensä. Saattaa se olla hiiristä aika pelottava yksilö. Kaukana haukkuu koira. Pitäis lähteä niitä kakkuja vääntämään. Siellähän se kukko mennään. Ja katsoin zoomilla sitä. Siellä se on. Lantalan takana. Kukko tunkiolla. Seikkailija. Orpo on seikkailija. Orpon seikkailut. Niin sillä on pitkä rivipoltti. On, mutta kun tämähän on tämä runko tästä noussut ylös tästä kiinnikkeestä. Jaa, sekö sinä vikana oli. No johan. Nämä on, kaikki paisteltuna muut, mutta tuossa ei ole niitä jälkiä. Tämä on noussut tämä niinhän se on noussut, kun irti tuolta pois paikalle. Helähoito. Pistä teipillä. Pysyisikö se? Katsotaan, miten se sopi korjattua. Mitä kaikkea täällä on? Tuoko se on se miu? Se. On sinne. Jotain räästyköitä ollut reunassa, mutta. Räästykkäät mennyt. Katsotaan tuo vielä sitten tähän. Kun oot mennyt paketin aukosemman. Ja sitten niitä kakkuja tekemään lopultakin. Se ei ole mahtunut sinne. Se on alun perin ollut tehty huonosti. Erikoista. Miten se on mahdollista? Miten se on mahdollista? Tuommoinen homma. Olet volkkarilla huolimattomia. On se pitänyt joskus toimia sen valo. On se varmaan toiminutkin, mutta eihän se olisi mennyt läpi katsastuksesta. Se nyt se ei ole niinku yltänyt oikein pohja. Olisiko se irronnut sitä jotenkin? No nyt se meni. Mäniihän se. Mutta tuolle noin niin kuin äkkiä ajatellen, niin ei varmasti ole tällä lailla ollut paistettuna kiinni kuin nämä muut. Niin ei varmaan ole. Ihan irti on tuo poltin tuossa roikku vähän niin kuin silleen. Paistamalla kun ne nuokkiin laitetta. Niin. Yks pessee itsensä tuolla. Kato. Kovin on lentoleihin. Selällä. Jaha, kahta. Minnu katotti. Mikä vielä? Unohtu. Mitäkö sitä kolovilla lämmittää? En tiedä. Kolovillahan vois. Missä vaan kolvi? Kolovillahan tuolla, mutta mullihin poltossa vähän vaihtoehtoja. Jaa.
sen paljon tarvii kyllä lämmitettä. Löytää sitä paikkaa. Jalat minkäpi seisominen taas niin pirusti. Onkohan maailmassa semmoset kengät, millä kärsis vielä olla? Mutta mimmoset ostat, niin aina samaa paska. Kaasu käyttänyt kolvi, mutta tällä tullut aika tasaisen. Näytähän sillä välin nyt, kun se lämpenvä, niin tuosta tuo. Niin tämä tässä. Niin, esittele. Kato miekkä, en ole nähnyt. Mä enkö sinä haluat esitellä? No senhän minä haluan ehdottomasti esitellä. Katso! Niin, tämmönen on tuota. Niin semmonenko se on nyt se? Dieseli käyttänyt. Töhötin tuonne tullut. Imu- ja pakoputket ja polttoaineen syöttöön. Tässä on sitten polttoaine, imuputki, tuommoinen säiliö tuli, mutta käytänkö tuota säiliöä vai tuli jonkun muun systeemi siihen. Jaa. Tässä on sitten tämä sähköjutka, näitä vähän hahmottelin paikalle, tuossa on ohjaimet sille ja kauko-ohjainkin. Niin kauko-ohjainkin on. Ah, niin semmoinen pieni kauko-ohjain. Ehkä minä vielä tuommoista osaan käyttää. Semmiset laitteet. Tulee tuohon meidän läpivientijutskia ja retkeilyauton lämmitin. Lämmitin, että tarkenee vaikka talvella retkeillä. Niin. Retkuilla tarkenee. Ja Volski Transporterin uusi vaimentaja on tässä äänenvaimentaja. Jaa. Samalla päästöarvot pienenne, kun ei minun pienestä sovi niin paljon päästöjä tulee. Niin. Ja mitä siellä on vielä sitten jotta? Täällä on sitten pakoputki. Tää on se takaisilla ylitys. Joo. Tuo pitää panna hyvin, ettei kuolla häkää myrkytyksiä. Sitten on tuota risteyksiä tuolla. Joo. Sydämiä. Imuputkeet on ilmalle. Mistäs me tämän nyt tilattiin? Me en muista enää. Se Antin valinnan kautta. Se niin Antin valinta, joo. Mahdollisetta nyt sen verran. Eikä joo. Ole kaupallista yhteistyötä. Ei ole. Meillä ei ole minkään kanssa kaupallista yhteistyötä. Eikä tule. Mutta sieltä käykee kahtomassa. Me kehuttaa ihan ilmaiseksi, niin. Jos me halutaan kehuta. Ja jos se on, ei haluta, se on meidän niin asia, jos haluttaa olla tyytyväisiä palavelluun, niin myös silloin ei ole pelevotetta, niin sen kummemmin olla mitään niin muuta kuin sitä voi sanoa ihan vain, että niin siitä saattiin hyvä palavelu. Niin kuin oikeasti niin olla. Ei tarvitse tätä. Eikä sitten ole sitä, että jotenkin on se kaupallinen yhteistyö, että sitä romua tulisi sitten ilmaiseksi ja sitä pitäisi mainostaa, niin ei kiinnosta pätkän vertaa semmoinen homma. Niin on. Niin se on, niin se on. Ostetaan itse, jos mitä tarvitsette. Ja kehuttaa sitten. Kehuttaa, hui! Mikä siinä oli? Huviksemme. Se on se Völkshäpenin entinen vaimentaja. Entinen vaimentaja, tuoko? Ai niin se. Miettäisin tuohon vaimentajan, kun tää oli jalanjuurissa. Se oli tuo toinen. Vai oliko se sen vaimentaja? Se oli aika huono. Tämä on se. Joka on vuotanut. Joo. Se on romukassa. Hui kuule. Korvat. Joko se ruppii tämä sitä? Katoppa miten tullaan. Luulisin nyt pysyvä sitten. Ei varmasti enää lähde. Onpa jännä, että tuommoiset jää nyt tekemättä heiltä Volkkarilla. Volkswagenille nyt tuota niin. Nyt tuli risuja. Risuja tuli nyt, jos tulee jollekin positiivistakin palautetta. Niin. Niinpä. Eihän me vielä tiedä, onko tuo lämmitin hyvä. Mutta sehän ei ollut hirmu kallis. Ei se ollut tähän kallis. Se taas oli jostain parin saan luokkaa, kun posti kului. Niin. Tulee hyvää tuosta autosta meille. Ai hitsi, sä oot tehnyt siihen yhden jutun. Nyt on lähdettävä kohta kaahtomaan. Tullapa tullut topaakka tuosta. Nythän sinne kävi silleen.
Se on nyt hyvä. Ai kun minä ootan jo, että minä pääsen laittamaan retkeilykamaa tuohon autoon. Käydään pikkusen jossakin. Ei sitä nyt tarvii hirveästi, kunhan vaan on hyvät viileet ilmat, että Ailan kanssa on hyvä mennä. Eiköhän myöhä ei lähetä hirmu pitkäs aikaa mihinkään kotoa. Mutta sitä voi tehdä pienempiä reissuja. Kyllä se nyt kuule kukko tuolla kanalla omassa paimentaa. On, sillä on nyt. On nyt on. Uusi virta asiassa. Niin kuin joutu eksyksiin niistä, on ne niin tärkeitä sille. On sillä ollut melkoinen seikkailu. Missä asti liekkään? Liekkö käynyt tien varsa asti? Ei varmaan. Orpolla olla tuota orpo-ajatus välillä. Orpo olo on ollut orpolla. Ai hyvä no niin. Aika. No nyt se on hyvä. Se tietysti tuota pallaako se ihan aapaan liian. En tiedä. Palla. Molemmilla puolilla. Kyllä. Kyllä, kyllä, kyllä. Se on totta. Parkkipallo siellä. Parkki. Sekkipallo. Joo. Onpa eri. On se nyt hyvä. Niin valotti pallo. Niin pallo. Mitä vielä? Mitä vielä? Mitä sinä enää minulta vaadit? Mitä sinä? Valotipallo. Ja iskarit. Mulle tulee aina mieleen Doni siitä. Mitä sinä vielä minulta vaadit? Doni oli niin ihana koira. Niin, niin. Joo. Katohan nyt tuota laumaa tuolla. On, nyt on tyytyväinen. Hyvä orpopoika. Hyvä, kun tulit kotiin. Ja... Missäs valakkeet kannat on? Ne on varmaan jo sisällä tähän aikaan. Ne menee aikaisemmin. Joo. Valakkeet menee aikaisemmin. Joo, mutta joo, näihin tunnelmiin me nyt lopetellaan tämä homma. Ja kaikki hyvin taas auringon alla. No näinpä.